ja piirtää uudelleen. Ei toi venyttää noin paljon. Mun piti lähteä matkustamaan kauas kotoa, pahasti eksy monta kertaa. Mun piti jutella uusille ihmisille. No niin, se voisi olla silleen niinku hymyilevämpi tavalla. Yritän hymyillä. Tervetuloa tänne Sunset Boulevard studioille. Meillä on täällä mun tuottaja Henkka. Olen. Sitten meillä on täällä Patrik. Ja sitten täällä on meidän äänityspuoli. Täällä on keittiö. Oleskeluhuone. Täällä on studiopuoli, laulupuoli. Täällä kaikki magic happens. Tänään on kohtulos. Mikael Gabriel fiittaa mun biisiin Raja, jota tehdään tänään. Nyt ollaan äänitelty jo verset ja odotellaan Mikkoa saapumista paikalle. Tänään valmistui teksti ja sitten mä aloin laulaa tätä. Ajoissa tehdään nää Lyri Katnaiti. Helposti paineen alla syntyy parhaat tulokset. Vai mitä Henkka? Mitä? Paineen alla syntyy parhaat tulokset. Joo. Usein. Kyllä, näin on. Hei, mitä on päästy yksityisään? What's up, man? What's up? Sä oot kamerakaan joka puolella. Kyllä. Tähän bebe tarvii suhteen erinäisiin. Ja se on kaikki mikä puhuu. Eiks niin? Joo joo. Todellakin. Tähän bebe tarvii suten eri naisia. Ja se on kaikki mikä puuttuu. Ja nyt tää helpottaa, kaikki on helpompaa. Miten me seotaan ja meitä alkaa pelottaa. Se et joskus erotaan, en halua olla erossa. Kun vaan sunkaan tuntuu et on elossa. Joo, vitun kolmeen. Kyllä. Ja niin, ja sit laita siihen, kun paparatsit ottaa valokuvia meistä. Tämän biisin työnimi olikin kamera. Sovi. Me jatketaan tää hommia ja levi tulee 6.6. Sit kuulette lopputuloksen. Ja kaiken sen jälkeen nyt viimeinkin voi.